mä oon Hati ja mä oon asunut niinku Suomessa 10 vuotta. 3 vuotta noin niinku mä oon ollut Voltilla nyt hommissa. Siinä on vähän niinku sitä laidasta laittaa tehty kaikenlaista hommia. Täällä pidetään niinku paikallispelejä ja sitten niinku aina peleissä tulee käytyä. Paikallispeleissä on niinku se tunnelma. Se mitä enemmän menee, niin se on niinku se musta makkara ja oluna niinku sitten Sandels mikä menee. No, kyllä aina niinku töiden jälkeen niin käydään aika uimassa. Kun mulla on kumminkin 5-vuotias likkaa, niin ei muuta kuin sen kanssa sitten mennä tuonne järveen. Joo, kyllä, sen mukaan mennään.